Moro, moro, Mikuli täällä taas. Tervetulemasta Mikulandian kanavalle. Ja tällä kertaa Minecraft Dungeonsia. Jatketaan suoraan siitä, mihin jäätiin viimeksi. Kiitti kaikille tilaajille, 91 edelleen. Koitetaan päästä 100, eli jos et ole tilannut kanavaa, niin anna mennä. Hyvää matskua, ainakin mun mielestä. Jes. Vedetään tästä suoraan. Seuraava. Toi olisi vaihtoehto, sieltä saisi varmaan jotain kamaa. Lisää. Creeper Woodsi tehtiin viimeksi, siellä on vielä pari artefaktia löytämättä. Mutta. Redstone Mines. Recommended Power. Ei sinne vielä pääsis. Tom mukaan. Sokki Vamp. Kaktikanion. Taidan mennä tonne. Mä en ilmeisesti pääse. Mä tarvitsin saada oikeasti paremmat kamat. Pumpkin pastures. Joo. Mä lähden sinne hakemaan. Sinne hakemaan tavaraa. Katsotaas mitä täällä on. Mielenkiintoista. Ehdottomasti tarvitaan paremmat aseet ja muut. Skipataan toi niinku ennenkin ja laitetaan se tosta kartta päälle ja tsiikataan ettei täällä oo. Oho! Hetkinen. Mitäs ihmettä? Tuliko se tästä vai? Rolling. Ai niin, mun oli se. Joo, mä otin sen tohon. Ja noin. Ehehe. Jotenkin sen oloinen paikka, että täällä voisi olla. Ei ole. Ei ole mitään. Tonne alas pitää päästä. Sä olet dead. Hehe, ujee. No, oi! Enpäs huomannut tota. Noin. Siistin näköinen mesta. Toivottavasti mulle ei jäänyt tuolla ylhäällä mitään. Mikä on ärsyttävämpää, jos mä joudun palaamaan takaisin. Tää on sen näköinen. Tää kutsuu vähän niinku arkkua. Ei ollu tyhjää. Mikäs toi? Oi. Arvasin. Oi. Mitä siellä tapahtuu? Ai niin, mulla oli toi. Jossa... Noi on siis niitä taikureita. Ui. Siinäkö ne oli? Hiisi viekö? Noniin. Mennäs. Mielenkiintoinen. Et tule lähemmäs, creeperi. Gione. Tonne pitäis mennä, en haluu. Leipää! Arkkuja kiitos. 143 nuolta, se on kyllä ihan hyvin. Hetkinen. Älä viitsi yrittää. Mä olen nopea. Nyt kolisee jossain. Aha. Ja kun menee tonne, niin niitä ei meinaa huomata. Elä viitti. Bubble. Mitäs sitten? Tuleeko täältä muita? Muita uusia tyyppejä. Noi oli kyllä joo. Ne laittaa tollaset esteet ja sit jonkun ihme räjähdystolpan sinne. Niit pitää varoa jatkossa. Pum. Älä. Haha. Oh yeah. Katotaas tänne. Pääsiks mä? En pääse ylemmäs. Arkku? Ei. Mikä tää nyt on, kun ei arkkuja löydy? Appel mi appel. Arkku?
Onks toi ansa? Ei. Täälläkään ei oo arkkuja. Onks tossa jotain tollasta rikottavaa? Onks tää... Hei! Ei. Autoja juttuja. Noin, heippa rallallallallä. Nää kattomaan kolutaan ihan joka paikka. Mä en ollenkaan huomannut, että tekeekö toi lepakko mitään noille. Vai ei? Moi. Hei. Näkemiin. Kerkee huomaa, täytyy kohta kattoa. Ai. Pitäis tuhlata noin. Pitäis saada parempi jouskari. Nimittäin mun pitäis saada kaikki... Kaikki mahdolliset paremmat. Mihin suuntaan mun pitää mennä? Eli ton... Joo, mulla on oikeesti... Hirveä kaman tarve. Nyt tosiaan kiva löytää jotain oikeesti... Mä aina unohdan, että mulla on tuo. Jotain oikeesti hyödyllistä ja... Tehokasta. Mitä? Zombie-efekti kanan kanssa. Okei, sieltä löytyy jotain. Tota mä en nyt halua vielä ottaa. Tää näyttää joltain bossipaikalta. Älä nyt sano, että tää on ihan... Näkyy niinku, että olisi jotain tossa sivulla ja... Tuolla, mutta ei sit kuitenkaan. Voi voi voi, mennäs täältä. Täällä piti olla ainakin yksi oppi. Hello. Shadow-potioni jäi nyt sinne. Ei voi minkään. Sit mä vedän täältä. Mä oon sellainen koluaja, että mun on pakko oikeesti tsiikaa kaikki paikat. Ei tuu muuten yhtään mitään. Hahaa, siitä sait. Täältä. Heppälää. Tota ei olisi ehkä vielä pitänyt ottaa, mutta no, meni nytte. Pääsenkään me mihinkään noihin sisään noihin. Toi on noin iso. Tää on niin laaja toi. Oi oi oi. Uff. Huhuhuhuhu. Siinähän meinas käydä ohrasesta. Juostaas tän kautta. Jee, yeah, raha. No ei toi nyt paljon ollut, mutta... Onpa kuitenkin. Tänne. Aika suhteellisen rauhallinen paikka. Mä odotin, että täällä olisi huomattavasti enemmän jotain. Actionationia, mutta ei tällä näköjään ole. Moi. Hei. Heippa. Avaudut juuri väärälle henkilölle. Moi. Hei. Bombastic. Mr. Fantastic. Ai, kankkuammoit. Ei ollut yhtään kivaa. Opettelehan tähtäilemään. Haha, mä oon liian nopea teillä. Suhteellisen iso alue ja todella vähän mobea. Mä odotin oikeesti, että täällä olisi enemmän. Tää voi olla oikeesti... No nyt me jankkaan nyt oikeesti. No ihan oikeesti. Tää voi olla sellainen hyvä mesta mun kannalta, että mennäs käymään toi. Mä voin saada hyvinkin täältä päivitettyä mun tavarat. 81 nuolta. 161.
Voi voi. Yhtään sellaista piiloarkkua en ole vielä löytänyt. Se on vähän hämmentävä. Odotin kuitenkin, että niitä tulisi. Siellä on hevospatsas. Täällä mitään. Ei. Jaha. Niin ansa. Ansa nyt se jättää tänne ansaa. Heppa. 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 Oi, se meni vähän pieleen. Otin osuman. Mutta sain sen, minkä halusinkin. No itse asiassa on enemmän noita ansoja. Ihan sellaisia, että sä et tiedä, mitä sieltä tulee. No niin, just niinku tolle. Toikin käy. Näin. Melkein kävi ohrasesti, just kun pääsin sanomasta, että pitää olla enemmän tollasi. Heippa! Oi! Sori, hiljaisuus. Vieläks täältä tulee? No johan nyt. Tää on vähän heikot. Ui. Hehe. Oh, ei sinne. Olin juoksemaan täällä. Vähän ympyrää. Noin. Tää mun piti jo aiemmin ottaa, mutta en mä kerennyt sitä. Vieläkö? Häviä. Nyt sais riittää jo he. Ei. Wow. Jepe jee. Otako? Sitten. Kyllä se näköjään lyö toi lepakko. Se on aika kiva eli. Eli. Jos tota. Sais paljon. Oi helekutti. Näitähän tulee. Tää jouskari on aika OP sinällään. Koska tota... Aa. Näin. Kiitos. Olikohan toi aikaisemmin? En huomannut. Täytyy sanoa, että siinä on kyllä ihan hyvä paikka kerätä kokemusta. Edelleen sitä mieltä, että mä oon missannut ihan varmasti jonkun arkun jossa. Mun pitäisi saada huomattavasti parempi haarniska. Ja mä en oo saanut mitään. En yhden yhtä kilkettä. Ei tää näin pitänyt mennä. Ui, söpö. Sieltä tulee taas. Oi, pelästymis. No niin. Olipas kivasti tehty taas. Näkisikö mitä oot kaukaa? Sieltä tulee joku. No, se oli sellainen.
Se oli sellainen tarina se. Tästä alas. Kun mä sanoin, niin... Jaaha. Mistä se sen teki? Eli sen ei tarvi nähdä edes. Niin se tota... pystyy tekemään tollasi... Kaboom boom. Se ei oo hyvä juttu ollenkaan. Ui! Hiisi viekö? Tota ei pitänyt käydä. Sen siitä saa, kun ei ollut tarkkuutta. Ja ihan turhaako? Joo. Mä en tajuu. Tää on vähän huono mesta nyt näitten arkkujen suhteen. Lopussahan se näkee, jos mä pääsen tän läpi, että kuinka monta mä missasen. No joo, ruokaa olisin toivonut, mutta ei näköjään sitten. Mä oon vähän vaarallista lähtenyt vähillä elämillä, mutta jos ei tuu sellaista hirveätä massaa, niin mä uskon, että tässä pitäisi olla ongelma. Arkku. Ei arkkuja. Ei arkkuja ruokapöytään. Sitten tämä seuraamaksi. Oi, oi, oi. Mikä siellä oli? Joku charge chatti. Oi. Hitsi, kun pelästyy. Noita ei olisi hyvä tulla silleen, että sä juokset niitten syliin. Ja noi on aika vaarallisia kanssa. Ota siitä koppia. Toi olisi ollut vaarallinen yhdistö. Noni. Ainakin yksi arkku. Ja mitä mä sieltä saan? Huonon miekan. No mutta halusin arkun. Löysin arkun. Ruokaakaan ei tunnu tulevan. Pitääks mun nyt oikeasti käyttää toi? Jokaisen tässä vaiheessa vaan. Oi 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 oi. Noin, mene tyhmä evokeri. Haha. Mitä ihmettä? Okei, nyt mä sain jotain. Käytetään tos fitnessi ensin. Älkää nyt viittikö. Vieläks mulla on? Mä saan uue. Ja täältä tulee vieläkin näitä lentäjiä. Tarkoittaako se sitä? Että? En mä halu tuolta. Tarkoittaako se sitä oikeasti, että täällä on jossain vielä joku? Pahis. Iso pahis. Iso paha suusi. Aha. Eikö onnistu, ei. Mä yritän mennä tänne näin. Noin. Mikäs erikoisuus tossa oli? Poison Cloudi. Mikäs tässä olisi? Se tekee huomattavasti vähemmän, mutta se on nopeampi. Sharpness Weakening. Ei kannata. Oho! Stunning Echo. Toi on muuten hyvä. Toi on pakko vetää salvake. Nyt tarvittais kyllä haarniskaa ehdottomasti. Tohon. Oi hitsi. Mikä toi on? Deal increased damage. Ei. Stunni olisi hyvä, mutta se on tosi pieni mahdollisuus. Tämä on huomattavasti parempi. En laita vielä tohon, koska mä yritän säästellä, jos mä saan paremman bowin. Toi on hyvä. Toi on todella hyvä. Pitää muistaa, että tuolla oli noin.
Heippa! Häviä. Miksiköhän mä teen aina noin? Mä oon niin tottunut käyttämään tota jouskaria, että ei tuu hirveästi muuta käytetty. Se oli aika hyvä paukku. Pikku paukku, moi! Parempihan se tietysti on, että... Oi, tää on muuten nopea. Mulla ei oo mitkään hyvät haarniskat, niin mitä kauempana ne on, niin sitä parempi. Mun kannalta. Noin, toi tekee hyvin. Näin juuri. Aha! Los Luolastos. Mennäs tää puoli vielä kattoo, jos tässä et saat... sorry, mä en huomannut sua. Excuse me. Find the village. Tännehän me mennään. Puhahahaha. Mitä siellä? Se tappoi siellä jonkun. Siis oliks tää tässä? Siis et oo tosissas. Nyt ihan tosissas, ettei täällä oo muuta. Ei hyvänen aika. Okei. Bow 1128. No tää on ainakin parempi. 12. Miksi tää on muka paremmas kunnossa tossa? Niin se on kakkostason. Tää tekee enemmän vaurio. Poweritaso vaan laskee. Mutta. Älä nyt viitti. Toi on loistava kyky. Pommin kuva, se ei voi mennä pieleen. Hetkinen. Mä katson, että siinä olisi joku vipu ollut. Noin. Ei ehkä ihan parhaat. Ai, mä unohan aina, että mulla on toi. Noin. Toi systeemi tuolla. Tuolla on ihan varmasti jossain arkku. Nyt saa olla oikeasti. Noin, siellä jysähti, eli joka viies laukaus. Se ei oo paha. Se on oikeasti aika kiva. Pääsenkö näin mä itse asiassa. Pom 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 Pamela. Noin, onks kiva? Kyllä, ihan kohtalaisen kiva. Tää on muuten yllättävän iso paikka. Edelleen olisin sitä mieltä, että no siellä on joku, eli siellä on big battle. Sitä mieltä olisin, että täällä pitäisi olla enemmän tavaraa vihollisiin. Tää on tosi autio. En mene tonne vielä. Tutkitaan ensin kaikki paikat. Ehkä me voidaan tutkia ton jälkeen. Aika toistaiseksi näy mitään. Moi! Mä tulin. Taistellaan! Oho! Se oli vähän huono. Ui. Vieläkö lähtee? Noi. Hoidetaan yhteisiä. No on aika hyvät aseet. Nyt voidaan mennä tänne.
Ei ollut muutenkaan mikään ihan niinku... ihan pahimmasta päästä toi... toi vastus. Sellainen pätkä tällä kertaa. Täällä on arkku. On! Täällä on arkku! On! Ei. Arkku. Tonne ei riitä mitenkään hyppyty. Vai riittääkö? Tuolla on arkku. Ja mä pääsen... Ei kun se on ovi. Pääsekö mä tästä veteen? Ei. Eli se on yksinkertaisesti nyt vaan hyväksyttävä kohtalo, että täällä ei näitä arkkuja ollut. Eli täällä on. Tässä. Pitäkää tunkkeli. You did it. And the villagers of the pumpkin pastures go on to fight another day. Hyvä. Pienimuotoinen seikkailu, aika tyhjä. Olisin odottanut paljon enemmän. Ops. Katsotaas. Saatiin ainakin vähän poveria ylemmäs. Mutta. Mikä toi? No one knows what mysterious creature is. Beautiful and powerful. Tarkoittaako se, että tosta tulee joku juttu? Ani toi piti katsoa. Täällä on electrified. Toi on kyllä aika hyvä. Scale meillä. Plus. Weapon Dava gives you a pet pat. Ui, toi on kyllä aika kova. Damage reduction ja melee damage. Menettäisin mun petin. Häh? Snowball. Toi on hyvä. Surprise gift. Ei. Kiinnosta. Ei. Minkä takia se on kaksi? Okei, okay, joo. Let's you tumble through the air, stunning and pushing enemies back as you go. No joo. Katsotaas minkälainen se on. Aa, se on siis vaan tollanen, että mä periaatteessa pääsen tästä. Älä käy mulle! En mä tiedä. Toi on vähän. Mä haluaisin tollasen kovemman. En mä kyllä tota ota. Sori! Täällä on hei, tol, nyt mä tajusin. Random artifact 160. Okei. Okay. Random piece of gear. Tää on paljon hyvempi se. Okei. Okay. Joo, vielä. Mä käyväs tällä ottaas. Ja vielä toinen. Mihin näitä muuten käyttäis? En tiedä mihin näitä muuten tarvis. Oli siinä. Katsotaas meidän tulos. Voikohan täältä saada... Täältä varmaan voi muuten saada tota... mitä tahansa. Siihen nähden siis, että... tulisiko täältä uniikkeekin, kun täältä tulee rareekin. Salvage. Toi on 1.65 sekuntia, 1.65 sekuntia. Bla. Toi on bla. Tämä. Scatter. Multiple. Tarkoittaa... onks tää nyt sit niin hyödyllinen? Sampuu yhden, mut lähtee kolme. No on se siinä mielessä, ettei mun tarvitsisi tähdätä, mutta... eh. 15. Jos se kaikki osuu, niin... siitä tulee aina 15. Se on nopeampi. Sielläkin on fussotti, eli sinällään se on aikamoinen paukku. Joo.
tämä on. Voi voi, nyt onkin hankaluus. Itse asiassa en mä tota tarvi niinkään. Ton mä tarvi. Eli nyt tonne enchantti. Toi. Noin. Mulla on 2 pistettä vielä olis. Mikä näissä oli? Eko, joo. Tuolla on electrified ja tuolla on fusesotti. Eli... Aaaa, se on tollanen. Tää on aika kiva. Nyt muuten räjähtelee usein. Nyt on hyvä. Nyt kun mä onnistuisin vielä saamaan oikeesti tota... Ton kunnon haarniskan. Käytetään kaikki nyt. Mä uskon, että täältä tulee mitään, koska tota... No, sinne mä en. Hei! Nyt oli vähän pienempi. Katsotaan, onko tässä mitään... Mitään actionia enää. Ei tässä hirveästi. Nyt vettiin pumpkin pasturas. Seuraavan kerran, kun tätä Dungeonsia pelataan, niin tehdään taas yksi maailma. Tällä kertaa tää nyt oli pikkasen lyhyempi, eli jäätiin 1,5 tuntiin. Ei mitään ihmeellistä. Ihan kiva tutkia paikkoja ja katsoa, mitä tässä pelissä oikeasti tapahtuu, minkälainen tää on. Todella mukava toistaiseksi. Tätä voisi olla ihan kiva monin pelilläkin pelata, mutta pitää nyt katsoa, missä vaiheessa sellaista rupee duunaamaan. Hei. Kiva, jos viihyitte. Kiitos kaikille. Ja pistäkää peukkuu ylös, jos tykkäsitte. Peukkuu alas, jos ette tykännyt. Ja kommentit kiinnostaa aina. Ehdotuksia, ajatuksia, muuten vaan hölinää. Ja jos ette ole tilannut, niin tilatkaa ihmeessä. Yritetään päästä 100 tilaajaa. Ja sen yli. Mikuli kuittaa ulos. Zap! Mä mainari on. Mä mainaan aina vaan. Aina vaan mä mainoilen vaan.